Kasitulille lyödäänkö? Hei, lähdetään viivoille! Nyt viivoille saman tien! 2 litran puhaltimella siirrä OHC Turbo 3 kautta jättää sen. Turbo 3 kautta 4 puhaltimella siirrä jättää sen. Sitten kun vakio kossulla, kato kun ruuvataan sitä vähän, niin se lähtee ei nyt Lyönkö V8? 6,4 sekuntia vakio kossu 204 heppaa, 16 venttillinen turbo Intel 6. Aivan vakio. Aivan vakio. Turbo Intel 6. Mikä mylly? 4 litrainen V8. Paljonko siitä lähtee? Joku 300 heppanen, joku semmonen kevyt vuoro. 16 litraa turbo, 204 venttillinen Intel 6. Nyt näkee vaan hyrsky. 6,4. 3,6. Vetää ei. Vakio Femma. Aivan vakio. Vakio Femma 6,6 litrasella vetää 6,3,2 sekuntia. Jää. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Jää. 6,2. Moneko litra koneella? 3,6. Vappaari. 2 litraa 204 venttillinen vappaari. Kun vedetään semmonen kevyt vuoro. Vedetään kylkeen, niin Ohi kai teet tulla siihen kuuluu vappaari.